No niin, nyt on sitten laskiaispullien maistelu. Mä huomasin kahdet tällaista erikoista pullaa. Tässä on laskiaispulla, mikä on mustikkajukurtti. Ja sitten toisessa on laskiaispulla, missä on vadelmahilloa. Joten lähdetään testaamaan, minkä maku siinä on. Oho, tossa onkin käynyt tommonen vahinko, että toi on mennyt sisään. Katsotaan, minkä näköinen se on. Maistellaan ensin. Otetaan siitä vaikka. No niin, nyt me avataan toi paketti. Sieltä se tulee. Noin. Vedä vaan poikki se. Vedä puolet ja puolet. Säästetään toi toinen myöhemmin. Nyt sitten. Oho. Älä aloita sit päästä kiinni. Siinä oli vadelmahilloa. Miten sä arvioi sitten? Oli ihan kiva. Pullaosuus on hiukan kuivahkoa, mutta toi hilloosuus on erittäin. Joo, hyvä oli. Se on hyvä. Joo. Okei. Okay. No ja sitten meillä on tää toinen. Tää on vähän eksoottisempi, kun siellä on jukurttia. Heikka puoliksi, niin syödään vaan puolessa puoliksi. Joo. Tää onkin mielenkiintoinen. Ton näköinen on tää. Katsotaan. Mitäs mieltä oot? Tää on hyvin eri maku, niin kuin toi toinen. Tää on niin makea. Joo, ei oo. Sä ei pystyy tää leipää jo makea. Ei oo. Mut kato nyt totakin, kun vertaa. Niin tuollahan on jotain tommosta valkosta laitettu tohon päälle, toisin kuin tässä. Se on kermavaahto, mutta täällä ei ole kermavaahtoa. Siis, kermavaahto vaan tuo, mitä on siroteltu tohon päälle. No niin, juu, sokeria. Mutta tässä on, rakenne on hyvä tässä pullassa. Joo. Mutta ei ole niin mun mielestä laskiaispullan makunen, kun mihin on tottunut. Joo, ei. Tää on vähän tämmönen erityyppinen. Joka tykkää semmoista, että ei ole makeaa, niin joo, tää on semmoiselle hyvä. Noniin. Jatkaa mieleen ton näköinen. Ja sitten meillä oli tämmönen täällä. Kannistoleipomo. Niin. Tämän näköiset oli laskiaispullat nyt tänä laskiaisena.